Onko sinunkin autosi tällainen vanha romu? Ruma, tyylitön paska. Älä kuitenkaan heitä toivoasi, sillä se myös voisi näyttää tällaiselta. Mahtava auto, eikö vain? Ainoana ehtona on, että ostat meidän Amis 5000 paketin, joka toimii kaikille automerkeille. Me esittelemme teille tämän mahtavan tarjouksemme, mihin sisältyy muun muassa nämä hienot spraypullot. Nämä kaikki sprayt ovat käteviä mattavärejä, niitä ei tarvitse paljoakaan huolta. Vauhtiivivat juuri sinne, minne sinä ne tahdotkin. Lisäksi tähän kuuluu takaripilä, spoileri, oikeaoppinen alpine, tarra ja turbomerkintä taakse. Tästä ei todellakaan perä voi enää parantua. Vai mitä mieltä itse olette? Katsokaappas näitä antenneja. Nämä takaavat maksimaalisen kuuluvuuden kelillä kuin kelillä. Nämä ovat erikoisvalmistettuja ja oikeaoppisesti painotettuja. Tummennetut sivulasit takaavat yksityisyyden vaikka keskellä kaupunkia. Kukaan ei huomaa ketä tiirailet, mistä tiirailet ja ihan missä vain. Ja kromaatut vannekehät kuuluvat myös tähän kokonaisuuteen. Lisäksi auto on muuten mattamustaa, kuten myös vanteetkin. Ja pakoputki, elleivät rahasi riitä tavalliseen tuplapakoputkeen, osta meiltä vain puolikas pakoputkea ja liität sen ensin kromaatun pakoputken vierelle. Lisäksi nämä lisävalot takaavat sen, että sinut varmasti huomataan. Tämä on todellakin häikäisevää uutuus tällä alalla. Nämä stereot ovat todella toimivat, eikä todellakaan ole ongelma miksi. Sillä koska sinulla on vain supparit, sinä säästät selvää rahaa diskanteista ja voit pistää nekin rahat stereoihin ja suppareihin. Täydelliset patsat. Lisäksi kaupan päälle saat tällaisen hienon videon, missä amerikkalaiset poliisit kertovat kuinka vingotat renkailla joka paikassa, jopa hiekalla. Ja katsokaa mikä kaahailu, mahtavaa. Tämä Amis-paketti on täydellinen ja se on saatavilla kaikille automerkeille, kaikissa kaupungissa ja kaikkialla maailmassa. Katsokaa näitä, tässä näille automerkeille saatavilla erikoispaketti. Soita ja tilaa heti, nyt erikoishintaa. Eikä siinäkään vielä kaikki, kun tilaat nämä, niin saat karvanopat Wunderbaum, vaihdekyvyn nupin ja lisää mittarit kaupan päälle. Ja jos olet nopea ja tilaat nyt, saat tämän ainutlaatuisen huippunopeuden nostajan, joka nostaa sinun autosi huippunopeuden vähintään 2-kertaisesti. Katsokaa ja ihmetelkää. Tilaa heti!